Moi ja tervetuloa mun videon pariin. Tällä videolla me tehdään ensimmäinen oma biisi. Me käytetään 3 duurisointua, C-duuria, F-duuria ja G-duuria. Jos et tiedä mikä on kolmisointu ja miten se muodostuu, käy katsomassa mun video kolmisointu. Mä kerron nämä asiat siellä tarkemmin, näytän käänteiset ja puhun asteista. Mennään. Eli 3 sointua. Ja jotta C-duuri, F-duuri, G-duuri ja C-duuri saatais kuulostaa vähän järkevämmältä, me tarvitaan tähän vasen käsi, joka antaa meille basson ja rytmiä. Tässä esimerkissä mä soitan vaan pikkurillillä perusäänen ja peukulla tuplaan sen, eli C-tä. Tätä saa soittaa vaikka kuinka monimutkaisesti hyppien ja ties minkälaisia tehden, mutta tässä esimerkissä mä soitan näin. Jos sun sormet ei yletä näin pitkälle, sä voit soittaa pelkkää perusääntäkin. Tai sit sä voit ottaa tähän 5. mukaan, eli vähän kun katsottiin täällä kolmisointua, niin vasen os 1 ja 5. Mut hyvin pitkälle riittää, kun otat vaan perusäänen tuplattuna. Saadaan vähän syvempi ääni. Eli silloin meillä olisi, jos aina 1 otettais tämä vasen käsi. Eli kun lasketaan 4, 1, 2, 3, 4, F:ään, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, C. Nyt mun tuli vahingossa toi G mukaan, se ei haittaa, saat säkin ottaa tai jättää ilman. Se tulee mulla vaistomaisesti. No, miten me saadaan tästä oma biisi, kun me nyt on sointuja? Katsotaan. Soitetaan vielä kerran. Mä en sano ääneen, mitä mä soitan nämä soinnut ja vähän soitan useammin tätä peukaloa täällä. Soitan sen jokaisella iskulla niin sanotusti, kuunnellaan. No nyt se olisi tämän kuuloinen, mutta se ei ihan vielä tää biisi. No, nyt meillä on soinnut tiedossa. Nyt me voidaan lähteä melodia kuljettaa täältä. Jos se kuulostaa kauhean hankalalta lähteä pikkurilliltä, täältä menee hyppimään mihin haluaa, niin sä voit soittaa oikealla kädellä vaikka melodiaa vaan yksittäisiä säveliä. Kokeillaan ensin yksittäisillä. Eli otetaan tämmönen ihan yksinkertainen. Se mitä mä tuossa aiemmin sanoin, että pikkurilla kuljettaa ääntä, niin mä annan esimerkin. Sun ei tarvitse osata tätä vielä. Mä näytän vaan mitä mä tarkoitin. Eli C-stä lähdetään. Vaikka tämmönen esimerkki. Eli mä otin sen soinnun kuitenkin aina välissä, vaikka mä rikoin ja kuljetin siellä näitä säveliä. Ja taas oli G:ssä. Mä kävin tuollakin välissä. Eli mikä tässä on ehkä tärkeintä? Vasen. Sehän on meillä koko ajan se sointu. C, sitten oli F, G ja C. Eli se antaa koko ajan sitä sointukuviota siellä. Oikein ei silloin tarvi välttämättä soittaa kokonaista sointua. Siinä riittää ehkä vaikka 1 tai 2 kääntä. Ja F olisi silloin voi ottaa vaikka näin. G. Saitko kiinni ideasta? Ja näitä voit sitten itse pyöritellä mielessä mukaan kuinka paljon haluat. Aloitat ihan yksinkertaisesta. Vaikka toistaa vaan näitä soinnun ääniä. G.
oli vaan aikaisemmin yksi F liikaa, mutta se ei haittaa, se nyt saa olla siellä välissä. Tämmöistä tällä kertaa. Toivottavasti tästä oli jotain apua ymmärtämään, kuinka tehdään oma biisi. Ja laita kanava tilaukseen, jos tykkäsit. Moikka!